Jos sä käyt 2-3 kertaa viikossa salilla, sä todennäköisesti teet tää yhden virheen. Moni ajattelee, että tärkeintä on vaan päästä paikan päälle sinne salille. Mutta jos sä treenaat vaan 2 kertaa viikossa, niin sun jokaisella treenillä on merkitystä. Siinä vaiheessa sä et voi mennä sinne salille paikan päälle, miettiä, että teekö mä tänään selkää, teekö mä jalkoi, teekö mä vähän molempia, mitä mä oon edes tehnyt viime kerralla. Ei. Tää on ihan väärin. Jos sun jokainen treeni alkaa arpomisella, sulla tulee semmonen fiilis, että okei, no se meni vähän sinne päin, mutta sulla silti jää se hiipivä tunne, että kehitynkö minä. Sen takia sä et tarvii lisää motivaatiota, vaan sä tarvit yksinkertaisen systeemin, jonka avulla sä et enää arvaile. Onneksi semmonen systeemi on olemassa, sillä Tsemppi on suomalainen treenisovellus, joka kertoo sulle tismalleen mitä tehdä salilla. Sun ei tarvi yhtään miettiä, että mitä liikkeitä mä teen seuraavaksi, mitä painoja mä nostan, vaan Tsemppi kertoo sulle täysin. Tsemppi räätälöi sulle henkilökohtaisen ohjelman sun tavoitteista riippumatta ja auttaa sua saavuttaa ne tulokset. Tsemppiin luottaa jo tuhansia suomalaisia treenaajia, jotka lopetti arvailun salilla. Joten lataa Tsemppi-sovellus nyt, kokeile ilmaiseksi 7 päivää ja lopeta se arvaaminen salilla.